Moi kaikki, meitsi on Kana ja tää on mun ihka oma YouTube-kanava Kanalasta kajahtaa. Tällä videolla mä aion kitkeä voikukkia mun lempparityökalulla, nimittäin tällä! Joo, siinä niitä voikukkia piisaa. Niin kuin aika monet ehkä tietääkin, niin mulla on tällainen pikkuinen puutarha. Ja nyt näitte, että minulla kasvaa myös noita voikukkia tuossa nurmikolla. Nehän on siis ihan kauniita ja niitä voi jopa syödä. Ja silleen, mutta aika moni haluaa niistä ennemmin tai myöhemmin sitten eroon, kun niitä alkaa olla se miljardi kappaletta. Mäkin tykkään kyllä siitä, että toi nurtsi on nurtsi. Se tuntuu vähän kivemmältä ja pehmeämmältä jalan alla kuin se, että siinä on niin kuin joka toinen rehu sitten tuo voikukka. Mutta minä en halua täällä minun puutarhassa käyttää mitään myrkkyjä. Ja viime vuonna mulla oli semmoinen ihan oikea voikukkarauta, siis semmoinen pitkulainen rauta, missä oli se toinen pää semmoinen niin kuin kolmionmuotoinen terä. Niin se oli ihan jees vehje, mutta se on hävinnyt mystisesti jonnekin. Kuka on ottanut sen? Voitko palauttaa niin heti? En tiedä, kukahan sen on pöllinyt. Ei varmaan kukaan itse on, jos en jonnekin laittanut. No mut kuitenkin. Siis mun piti keksiä joku varasuunnitelma ja varatyökalu. Ja hei! Vanha kunnon morapuukkohan on mitä mahtavin työkalu. Tai jos ihan tarkkoja ollaan, niin tämä puukkohan ei ole varsinaisesti mora, vaan tämä on Lindblums Knivar-yhtiön tekemä. Mutta kuitenkin ruotsalaista laatua luultavasti, ainakin tuon nimen perusteella. Niin tämä on sellainen hyvä työkalu, täällä voi tehdä ihan mitä vaan. Ja ei se haittaa, vaikka tämä menisi vähän pilalle, kun ei tämä paljon maksanutkaan. Mutta hei, nyt hommiin. No niin, täällä on meidän uhri. Laitetaan kamera asemiin. Noin. Pysy siinä. Hanskat käteen. Ja hei. Vehje esiin. Kyllä, tällä on kaivettu muutama voikukka. Tämä on vallan fantastinen vehje. Hyvä puukko. Joo, tärkeintähän tässä tietenkin olisi tässä voikukan poistossa se, että se voikukka tulisi sieltä mahdollisimman kokonaan. Voikukilla on sellainen pitkä maavarsi, jonka avulla ja niiden palasista se myös lisääntyy. No mut joo, tällä puukolla voi kaivaa siis tätä maata ihan niinku huvittaa ja mä kaivan tän voikukan täältä nyt esille. Näin. Missä se maavarsi on? No niin, tuossa. Tuossa on tuon voikukan maavarsi, niin se lähti aika hyvin aika lailla kokonaisena sieltä. No vähän katkes, mutta ei se haittaa. Jes, hei hei. Se menee sitten kompostiin. Täällä on toinen. Joo, noin. No niin, tää katkesi sitten pikkusen tosta. Mutta ei se haittaa, se on kuitenkin pois sieltä nurmikolta. Näin helppoa se on, kun sen osaa. Ja hei, onhan tää nyt melkomoista kykkimistä. Mutta se on oikein mukavaa. Puutarhassa on mukava kykkiä. Tossa on aika iso voikukka. Ja sekin me seuraavaksi saalistetaan sieltä ylös. Ja ensin otetaan puukolla ylös nämä lehdet, kun näillähän on esimerkiksi ruohonleikkuun jäljiltä aika littanassa täällä nurmikon suuntaisesti, täällä maan myötäisesti nämä lehdet. Niin otetaan tämä tupsukka käteen ja sitten työnnetään puukko tänne juuren tyveen. Kannattaa työntää se ensin aika suoraan sinne alas ja sitten vähän longotellaan. Tämä onkin aika melkoinen jättiläinen. Noin, nyt kuuluu napsahdus, niin nyt sen voi vetää. Eli nyt on juuri katkenut jostain kohtaa ja tässäkin tuli aika hyvä pätkä tätä maavartta. Jes. Noin, nyt on muutama voikukka poistettu nurmikolta ja niitähän tosiaan on jäljellä vielä ainakin ziljoona. Mutta ei tarvitse tosiaan olla mikään MacGyveri, että onnistuu noita voikukkia tuolta itsekin poistamaan. Tällainen kiva puukko työvälineeksi. Hanskat käteen ja pikkusen ylimääräistä aikaa ja hyvää mieltä ja ehkä radio ja vaikka koirakin sinne hengaamaan, niin hei, kyllä se homma hoituu. Don't worry. Jes, tällainen oli tämän kerran puutarha ruutu Kanalasta kajahtaa showssa. Jos tykkäsit, niin muistathan tilata kanavan. Ei muuta kuin iloista päivää. Se on moikkaa!